Meidän kaikkien elämässä vaihtelevat hyvät ja huonot ajat. Olemme taipuvaisia ajattelemaan, että vain hyvät ajat ovat Jumalan siunauksia ja huonot tulevat pimeyden puolelta. Oman elämäni synkimpinä aikoina olen joutunut tai saanut tarttua roomalaiskirjeen jakeeseen. Kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka rakastavat Jumalaa. Herra, en ymmärrä tätä, mutta sinä tiedät ja haluan uskoa, että tämäkin koituu minun parhaakseni. Näin oli silloin, kun poikani oli juoda itsensä hengiltä. Näin oli myös silloin, kun jäin työttömäksi Suomessa ja lähdin töihin Saksaan. Näin oli silloin, kun elin omaishoitajan raskasta elämää punaisessa mummon mökissä. Tämä Raamatun jae oli pitkiä aikoja ainoa lohdutus, johon jaksoin tarttua. Siksi niin mielelläni siteraankin sitä aina uudestaan. Kun niinä vaikeina vuosina kaikki unelmat ja omat suunnitelmat jäätyivät tai jäädytettiin, koska elämä tuntui olevan ohi, niin sitä ihmeellisempää oli saada nousta takaisin elämään. Taivaan isä yllätti rakkaudessaan jopa johdattamalla meidät Reijon kanssa yhteen. Minulle on usein sanottu, sinä olet tämän onnen ansainnut. Meistä kukaan ei ansaitse yhtään mitään, vaan kaikki on ihanaa armoa. Nämä ovat niitä siunauksia vai mitä? Mitä olivat sitten ne vaikeat ajat? Ajattelen, että Jumala sallii joskus meille tapahtuvan asioita, jotka eivät ole miellyttäviä, mutta niihin on kätketty siunaus. Vain hän yksin tietää, mitä varten. Vain hän näkee lopputuloksen. Ja vaikka olisi kuinka synkkää, niin Jumala näkee sinne meidän pimeyteemme ja hänen silmänsä valvoo. Hän ei jätä meitä hetkeksikään yksin, vaikka meistä tuntuu, että hän on kokonaan hylännyt. Miksi murehdit minun sieluni ja olet minussa niin levoton? Odota Jumalaa, sillä vielä minä saan häntä kiittää hänen kasvojensa avusta. Tällaisina aikoina meidän on valittava, uskallammeko luottaa häneen vai annammeko itsellemme luvan katkeroitua. Jos katkeroidumme, olemme ehkä vaarassa menettää ne kätketyt siunaukset. Sinä, joka olet antanut minun kokea monia vaikeita ahdistuksia, sinä virvoitat minut ja nostat minut jälleen ylös maan syvyyksistä. Näin laulaa kokemuksistaan myös psalmin kirjoittaja. Yksi pitkäaikainen unelmakin on saanut kaiken muun hyvän keskellä toteutua. Me olemme Reijon kanssa saaneet mahdollisuuden veneille. Kaksi ensimmäistä kesää kiersimme pienellä moottoriveneellä kaunista saaristoa ja kalastelimme. Viime syksynä vaihdoimme moottoriveneen vanhaan purjeveneeseen. Nyt kun aloimme laittaa venettä vesille laskukuntoon, törmäsimme muutamiin pieniin ongelmiin, joiden ratkaisua toivoimme edelliseltä omistajalta, ystävälliseltä, lämmin sydämiseltä mieshenkilöltä. Mutta saimmekin viestin, että hänen elämänsä oli päättynyt pari kuukautta sitten. Tieto pysäytti ja kosketti. Vastahan olimme tekemisissä. Puhuimme purjeista ja veneen talvisäilytyksestä. Monta asiaa, joita halusimme kysyä, jäi ilman vastausta. Tämäkin on osa elämää. Koskaan emme voi olla varmoja, milloin tapaamme viimeisen kerran. Mitä tärkeää jäi silloin sanomatta? Jäikö omaa tuntoa painamaan syyllisyys? Sanoinko rakkaalle ihmiselle, kuinka rakas hän on? Entä he, jotka kohtaamme ohimennen? Onko kukaan kertonut heille Jeesuksesta ja Jumalan rakkaudesta? Olinko raukka, joka en uskaltanut avata suutani, vaikka selvästi koin siihen kehotusta. Jeesus on ainoa tie taivaaseen. Hän sanoi Martalle, minä olen ylösnousemus ja elämä, joka uskoo minuun, se elää, vaikka olisi kuollut. Eikä yksikään, joka elää ja uskoo minuun, ikinä kuole. Tämä on valtava sanoma. Viedään sitä eteenpäin sekä siunauksen että pimeyden aikojen keskellä.